Niin. Kakkanakka! Mitä helvettiä? Se oli, siellä oli kukko, et sä kuullu? Ja hepeikin taas täällä Espor 3. Ja toisella puolella on Pumora. Pumora. Kyllä. Meillä on tänään Jauboa, meillä on tänään tämmönen vahvistus. Elikkä sama setti kuin viimeksi 2v2. Ja katsotaan, jos mentäis ehkä pikkasen paremmin kuin 1-8 voitot. Eikö se olisi ihan aika jees. No niin, mutta hei joo, Pumorahan siis tosiaan PS Peasant, joten... Joo, mä oon leikka niin plebia oikeastaan. Plebia, niin oh no. Saksta. Mä shadow vaan. Joo, hyvä. Okei, okay, se oh, saa... Oh, mitä se sai sen pian? Aika hyvä. Joo. Aika hyvä. Eskä. Vitsi, mun voi... Ai vitsi, mun olisi mennyt mennä tohon. Ei haista. Saaks tuo? Tulee maali. Uff! Se oli ylärima, se oli ylärima. Päpäpäpäpäpäpä! Joo. Nice. Holy! Saat saavata se. Kato vaan. Okei. Okay. Mä otan vissiin tän sit. Keskellä. En saa, kun... Ei, etsi, mulla ei oo boosti ollu niinku 2 minuuttiin. No. Joo. Mä oon tässä. Oi vitsi ku hyvä! Oh shit. Boost. Joo, ei mitään. That's really good. Oh man! Saaks to? Onks tuos ketään? Joo. Ei oo tulossa. Ei oo tulossa. Ketään. Okei, okay. Mä teen tästä mun bravuurin. Ei vitsi! Oh. Mitä tapahtuu? Oh no, sorry! Okei. Okay. Joo. Erittäin hyvä! Oi vitsi! Se oli lähellä, se oli lähellä. Mä otan tän. Ah, näin. Nyt mulla. Just, joo. Oh no, se missas sen vielä! Saatko vielä? Aika hyvä. Oh no! Nice! Mitä?! Se oli mun ruudulla sisällä jo! God damn! Wow! Onko? Ei! Nice! Okei, okay, no 1-3. Se nyt ei ole huono. Ei, ei tää nyt ollut huono. Oli se nyt parempi aloitus kuin viimeksi. Rankilt Diamondi, mutta mä oon ihan gold-tason pelaaja, että mä oon rankilt Diamondi, mutta mä oon champion-tason pelaaja. Just. Just. Joo. Nyt saa nyt, oi vitsi. Ei hitto. Fuck. Pistä sisään. Älä saa. Oh no. No no. Jaa, se pistää nyt epäonnistuneen yrityksen. Ja me lasketaan dribla. Mä pistän. Oh no! Oh man! Oisko nyt? Oisko nyt? Oh, oisko? God damn, saat sen vielä! Okay, pistä mulle, mä oon tässä. Erittäin hyvä, mutta siellä oli kaveri vielä maalilla. Joo, nice. Onko? On. Siitä ja kiva. Pikku takavippiä, sillä lähetään kuule tasotusta. Yes. Nyt mä otan mun, tää mun. Oh no, se oli lähellä. Ei! Please, ei mene, pom, pompa! Se ei hyvä! Joo, mä saan tän... No. EI! MITÄ?! Ei näin. Okei, okay. Tää on vissiin mun. Joo, on. Siitä, leto. Saat sä sen! Tuttu. Oh, lähellä. Teistä. Mutta tästä tulee vielä, oh god. Ei tullutkaan. Aggressiivisempaa peliotetta tähän. Oh no. Ei se really. Ei mitään huoli häivää. Ei, no jos sä tiedät, ne teet hyvä. Oho. Tähänkö peruutus tyyppäusta? Takaperi. Oh no man! Ah! Me saat sen! Oh, lähellä! Se ois ollut vuosisadan maali. Joo, me vaan. Mene sisään, plus. Lähellä. Oh, nice! Siitä johtoa, toinen. johtoa, maistuu. Tää uhraa selkeä. Muuten paska. Nice. Eikä. Hei. Hyvä save. Mitä sun on tehnyt? No niin, nyt tästä. Let's do something cool. Menee. Näin! Woo! Mä saan tän. Se on 1v1. Nice! Jai, ja no. Vielä demoa päälle, boy! Siinä on aika voittu. Chunks! 1-2! Kelpaa! Voisiko tämän päivän tavoitteena olla päästä Diamond 2 takas?
Niin se olisi jäi. No se olisi jäi minimitavoite. Niin. Kakkadakkaa! Mitä helvettä? Se oli, siellä oli kukko, et se kuullu. Oho. Se tuli sieltä tolleen. Mä tuhon sen. Enkä tuhonnukkaan, mutta maalissa on. Boom! Kyllä se bumppikin riittää, muistakaa se katsoa. Kiva. Tuhossut. Oi, voi. Absolu... Miks? No ei pitäis tulla noin kovaa, noin pitäis vaan tuossa rauhassa ja... Nice. Chill. Saat sä siitä? Hyvältä näyttää. Onko? On, ei, ei mun tarvitse pistää ees, kun kumora pistää kaikki sisään. Nice. Joo, tuva. Pidä. Maistuu! Kyllä nyt maistuu Pumorallekin. Hyvä. Yritetään vielä kerran. On. Nice. Noni. Mulla on boosti. Okei, mä menen tähän. Juu. Se on siellä. Sisään. Eikä ole! Rossi on se, ripan. Siitä on. Nice. Noni, kyllä se riparitkin toimii. Kelpaa. Lauet. Ota sä se. Mulla ei puu. Joo. Ei se haittaa mitään. Ei boostia tarvitse. Ei boostia tarvitse. Tuu siihen. Tuu vaan, nyt on sekoilee täällä. Joo, mä ven täs. Ai, ku kaunis syöttö. Mä ihan ehtä. Kiusallin. Ehkä. On. Yes. Ei saatu brasiloida. Voi harmi. Fake. Ota siinä. Maistuuko? Ei ehkä tuommoista. Toi on vähän huono. Ei haittaa. Mutta mä saan tän. Saksa. Mä oon keskellä. Ah! Näistä me eletään, näistä tota näin, niin kaikista kikoista, millä saa feikattua kaverit. Saaks toi? Mä. Ei, mä sanois paitsi sulle kuusti. Ei, mä pakkaa vaan polkeen. Oh no, nyt mä rupesin peleilemään. Sori. Tuu. Mä saan. Hyvä. Mä kun heikosti. Onks sun mun maali? Onko? On Omari! Kelpaa Annekin! Omarit kelpaa! Kaikki kelpaa! Oh no. Se oli vähän hasardi. Joo, toi oli. Toi oli huono syöttömuus. Anticipation. Anticipation. Black pass. Nice. Ei, älä Oi, oh. Kiva! Saisinko tästä? Joo. Oh no. Sisä. Nice. On se! Maistuu kivasti. Maistuu kivasti. Oh. Uus. Siitä vielä kesoa. Maistuu. Yes. Oh, ja nice. Ylärimman kautta. Nice. No niin. Yes. Joo, tämmöstähän tää Diamond 1 pellelyhän tää on just tämmöstä. Oh man. No. Oh my god. Oh man. Se olisi ollut hieno. Siitä. On. Oh, nyt paukkuu tolpat kyllä. Pystyn vaan. Boom. Ja oi mikä. Loppuko boosti? Mie, onko? Jaa. Oh my god. Se näytti. Loppuko sulla boosti tossa? Onko aivan hirveä. Katsotaan upeata maali. Mä en tehnyt mitään. Tänä se varmaan muuttuu. Hevon persi. Oh no! Mä saan tän. Pitäis, ei vitsi kun huono. Mutta assistit kelpaa meikäläiselle. Yes. Kyllä. Tässä on siis samalla tavalla kuin Jaobon kanssa, niin tässä on ihan samalla tavalla Pumoran kanssa meikäläiselle, että mä yleensä pässäilen ja toi tekee. No. Ei mitään. Pistän sivuun. Oh, pidä pois. Yes. Jatka. Ihan avoin. Ei tuu ketään. Hyvä. Kyllä se on kliininen. No niin. Mikä se nousi? Saat sen. Kyllä. Pakko saada. Missä on pallo? Faking. Oh my! Anticipation! Tässä oli anticipation ja niinku... Keskel. Prime example. Hiuskarvalla. Oh no. Saksa. Okei, okay, se tulee. Mun pakko... Ooo, toi on Anticipation! Anticipation vaan rulettaa! Oh man! Uhrautuvaa pelaamista! Forfeittaa!
kolmas forfeitti. Montako sitä? Onks tää nyt jo viides voitto? Man! Nyt taas keskitytään! Keskitytään! Oh no. Oh no. Syötikö mä sen? Aika hyvä, mutta se syötti sen sulle sitten takas. Eiku onhan tää nyt ihan eri tasosta peliä siis näiltä muilta, näiltä vastustajilta kuin viimeksi. Tai sitten mä otin vaan niin sairaan huono jaibon kanssa. Onko? Ei ole, mutta se on hyvä pässi. Se on aika makka. Se on hyvä pässi. Oh no, oh no, oh no. Olipa huono. Oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. Tää toi autoasento. Oh no. What? Mitä ne tekee? Mitä ne tekee? Ei! On se. Ehkä missä sit yhden maalin taas. Free jumping? Ei. Oh no. Chill. Noni, nyt lähdetään tästä. Joo. Hyvä kos. Oho! Siitä kävi niin... Ei! Vitsi mä menin kahville molemmat, mutta... Ei kiinnostanut. Kehu. Mä oon tuova... Joo, oisko tästä? Oisko? Ois! Sai vielä kosketuksen, mutta... Oh no. No just, sitä mä tarkoitan. Ei! Safe. Aha, no siihen tuut sit. No joo, no käy. No joo. Oh no. Mitä vaan? Tulos? Maistuuko? Keskellä. Maistunee. Ne tarjoilee jo ni... Jopa nekin alkaa tarjoilee sulle. Okei. Okay. Oh man. Erittäin hyvää puolustamista. Super. Puolustus. Super pumora. Ja siitä olisiko se kuudes voitto. Mä en pysty laskuissa mukana, kun me ollaan voittu niin sairaasti näitä pelejä. Tai hei, se on promoa. Ja nyt ollaan siinä, missä mihin jäätiin viime videossa. Miksi mä en mennyt tohon? No. Ai vitsi. No. Oh no. Pitäisikö tää oma maali? Voi sen tehdä sen. Mä menen tähän. Onko? On. Ghostia. Kyllä, etkä. Eiku siis ghostilla vaan, niin siis se oli itseasiassa ihan tarpeellinen, koska ne olis voinut jopa päästä siihen vielä. Kaipa mä en. No. Mulle boosti. Se on 1v2. Mä pistän sul... Oh no. Ehkä ois pitänyt. Nää vaan hirveellä brässillä, brassauksella tulee täältä. Oo! Pistä. Nice! Hei! Chanssi on vielä! Joo. Ei. Se oli pikkasen huono, mä oon vielä tässä. No. Musta tuntuis, että tota niin... Mä voin ottaa kyllä yksi vielä. Voittoon on aina kivempi lopettaa kuin tappioon. Siitä! Mistä vaan? Ihan sama mitä. Ihan sama mitä. Ilman boostia. No. Siis mitä? Oh no! Mitä? Mä pääsin noin kauan! Joo, sori mä. Eiku siis... Joo, mä... Mun ois tullut seivattu, se Chris... Se Chris... Kato. Mä pääsin noin kauas tonne. Mä oisin helposti pysynyt no, seivattu, jos mä oisin halunnut. Ei, se oli mun. Eiku, se oli mun. Niin. Erittäin hyvä. Siinä päivän eka kickoff maali. Kiitos, strategia toimii. Nyt mulla tulee puhelukin täällä, goddammit. Pumora vaan tuhoo! Pääst. Mitäs? Nice. Sisään vaan. No! Ei vitsi, mulla menee nää... Mun hienot jutut menee aina niinku väärin, että... Tee! Nice! Mitäs? Rauha. Tulee tästä, tulee... Ooo, nästi! Nästi feikki! Tyyppi vaan tuho. Ooo! Oli pikkasen niin. Oh no! Vitsi kun pystyis vielä finissään noin, niin ois kivaa.
ei missannu. Mut molemmat tuli. Ja näin! Bumppipeli toimii. Ei sitä kiinnosta. Se on vaan se, hei, monesko onks joku neljäs forfeitti 10 pelissä? Oh my god, me absoluutisesti tuhottiin tänään väkeä. Joo, niin mun piti näyttää yksi asia, mikä unohdin viimeksi, mutta tsekatkaa tää. Mulla on tämmönen Rocket League Hot Wheels auto. Eikö se oikein hieno? Mä halusin vaan kertoa ton. Elikkä joo. Haluatko Pumoro sanoa vielä ja katsojille jotain? No, en mä silleen tiedä. Tilatkaa, että mä saan pizzaa. Tää on just tämmönen klassikko seivo. Okei, Pumoro haluu pizzaa ja Jaubo haluu... Siis... Okei, joo, ei mitään. Okei, hei, hyvä. Minä Espoor 3, näkemisessä kuulisiin. Moi moi!